Minä en ole ryssä, vaikka minä olen sen näköinen. Minä olen suomalainen, mutta huonomurteinen. Tuolta kaukaa ennen tuli neuvostoliittolaiset. Tuolta tulee lomalaiset. Ja varmaan kaikki maapakolaiset tulee tuolta jostain. Minä olen tarjonnut, täällä on lääniä, mihin voi asettua. Ja tonttikauppa ei kyllä toistaiseksi käy hyvin. Täytyy vallata, jos meinaa asettua. Tervetuloa kaikki tänne Suomeen. Ei ollut salakuljettajia, harvemmin me tukkirekassa tulee.